Niin, nyt on herätty Viinistä ja nyt lähdetään jo hieman kiireellä kohti juna-asemaa, sillä Slovakiaan täytyy mennä. Ei mulla oikeasti ole ehkä kiire, tai se riippuu siitä, että löydänkö mä oikein junan, koska se Viinin päärautatieasema oli aivan uskomattoman iso. Mutta joo, mennään sinne. Tosiaan mä en tiedä minkälainen meteli tässä kuuluu, mutta vaikka tää on ihan järkyttävän iso juna-asema, niin täällä oli todella helppo löytää perille ja meikäläinen löysi jo oman raiteen, mistä meikän juna lähtee. Silleen aika jännä, että Ostrava, joka oli 5 kertaa pienempi kuin tää, niin siellä oli paljon vaikeampi löytää mitään. Et sen huomaa missä osataan tehdä ja missä ei, mutta joo. Ei oo meikäläisen juna vielä, että tulin tänne nyt sitten hyvissä ajoin, kun en tiennyt, että ne on näin helppo löytää ja päästä, mutta joo. Sitten saavuttiin Slovakiaan ja siis yllätti, miten Bratislava näytti oikeesti ihan alkuunkin hienolta kaupungilta ja sitten vielä kunnolla kaupunkiin pääsi, niin se vielä oli tuplasti parempi. Joo, mä oon päässyt nyt tänne Bratislavaan ja takana legendaarinen jäähalli suomalaisille, nimittäin tuolla jäähallissa 2011 ja 2019 vuosina Suomi on voittanut maailmanmestaruuden. Legendaarinen 6-1 Ruotsiakin vastaan tapahtui tuolla. Joo, meikäläinen odottelee. Mä menen kohta käymään tossa Slovan Bratislava joukkueen, joka on myös hyvin legendaarinen joukkue, niin sen fanikaupassa. Mutta joo, en tiedä mitä mä täällä Bratislavassa keksin, että ne on taas ihan yllätyksiä. Sen mä tiedän, että mä tutkin tätä hallia. Tää on oikeasti aika hieno. Ja sit sen jälkeen mä käyn tuolla fanikaupassa ja en tiedä. Lähdetään sitten kattoo, että mitä muuta päivä tuo tullessaan. Että joo. Täällä on suomalaiset juhlinut meinaa. Ja Bratislava muutenkin vaikuttaa aika hienolta kaupungilta loppujen lopuksi, että ei oo mikään Ostrava. Mutta joo. Kyllä kun katsoo, niin on toi hieno areena. Taas aurinko häikii. Siellä näkyy. Mut en mä tiedä. Joo. Se on vissiin se, toivottavasti ainakin mitä mä netistä katoin, niin se on niinku tällä hetkellä kiinni se kauppa. Se Bratislavan fanikauppa, mutta siellä on niinku 12:30 asti ruokatauko. Eli niinku vielä vartin, kello on varttia yli 12. Mä luotan, että se aukee sitten toivottavasti. Ei missään ainakaan lue, että se olisi tänään kiinni, joten no, ei se maailmaa kaada, ei mulla kuitenkaan mahdu matkalaukkuun juuri mitään, että näin, että mutta olisi siellä silti kiva käydä. Tärkein oli, että näki tää hallin ja lähdetään nyt kohta sitten täältä ehkä ihan muualle. En tiedä. Mullahan kävi silleen, että Uberi-kuski. Mulle valitettiin viimeksi, kun mä sanoin Uberi, mutta en mä nyt tiedä, onko se niin paha virhe. Mutta Uberi-kuski. Tilasin Uberin. Siinä oli joku toinen äijä viittomassa silleen. Sitten se Uberi-kuski luuli, että mä oon niinku se toinen äijä. Otti sitä siellä kyytiin. Sitten mä menin sanoa, että tämähän on niinku mun. En mä tiedä mihin se toinen äijä, olisiko sekin halunnut sitten tänne jäähallille joutua, koska Uberissa määritetään se matkaa etukäteen ja maksetaan se. Kai se siinä kohtaa viimeistään olisi huomannut, että nyt taidetaan olla vähän väärässä, mutta onneksi mä nyt pääsin itse siihen sitten. Juu. Lähdetään katsoa se fanikauppa aukeaa ja sen jälkeen lähdetään tutkimaan muuta Bratislavaa. Vanha kaupunki tarkoitus mennä. Meikäläinen kävi nyt siellä fanikaupassa, näytän sitten myöhemmin illalla. Kun on takas Viiniin päässyt, niin teen ostosten esittelyn. Nyt mä kävelen, oli reilu 2 kilometriä tonne vanhaan kaupunkiin ja mä kävelen sinne. Hengaan päivän siellä vanhassa kaupungissa ja lähden.
katon mitä kauppoja sieltä löytyy, mitä ruokapaikkoja sitä löytyy ja se olisi niinku suunnitelmissa. Nyt lähdetään käveleen sinne päin, että jonkin verran tässä on vielä käveltävää. Tällainen saisi olla niinku Suomessakin. Tommonen laite, joka pistää vesihöyryä. Kuumille päiville todella hyvä. Siellä näkyy taustalla tämmönen hieno peilitaideteoskin tässä tosissaan. Joo, on kyllä kuuma päivä tänään taas kerran. Oli mun mielestä... No Ostravassa ei todellakaan ollut niin kuuma. Mutta oli semmonen ukkossää, se pahensi vähän ja... Sitten tuolla eilen ei mun mielestä ollut kans niin paha. Oli nyt kuuma, mutta semmonen varmaan vähän reilu 20, en tiedä. Mutta ei ollut niinku tuskallisen kuuma. Eikä tänäänkään nyt niin oo. Se oli siellä Prahassa aika paha, siellä oli niinku kuuma. Mut juu, ihan siedettävän täällä oikeesti. En tiedä, onko tässä vielä joku reilu kilsa jäljellä. Sitten alkoikin se Bratislavan niinku tutkiminen. Siinä oli heti tommonen hieno rakennus. En tiedä mikä on. Niin kuin en suurimmasta osasta tiedä tai osaa, mutta mä kuvasin kaikkea mikä on hienon näköistä. Niin kuin tääkin paikka. Mä en tiedä mikä toi oli. Ja siis hienoja paikkoja täältä Bratislavasta löytyi. Ja siis yllätyin. Mä en osannut yhtään odottaa, että tää paikka tulee olemaan näin jäätävä. Ja sitten tosiaan mä löysin semmosen fanikaupan, missä myytiin kaikkea Slovakia-mertsiä, mutta en ostanut mitään. Ja sitten vedin jäätelötä. Ja sitten tosiaan, tässäkin oli joku tämmönen hieno aukio. Tää on varmaan joku kuuluisa ehkä, en tiedä. Ja siinä oli kans toi linna joku. Täältä mä lähdin ihan oikeeseen linnaan sit Kapuan portaita ja kattokaa mitkä maisemat sieltä näkyy. Siis toi silta, toi on uskomattoman hieno silta ja mä en tiedä, että tommonen on olemassa. Ja varsinkin, että jos tommonen silta on, että se on Slovakiassa. Mutta siis linnalle kavuttiin ja kohta te tuutte yllättyyn, siis tää linna oli ihan käsittämätön. Siis kattokaa näitä maisemia, mitä sieltä näki. Ja sitten, no niin, en mä tiedä onko se linna niin hieno vai oliko ne nämä maisemat, mutta onhan toi linnakin nyt aika hieno. Silleen kun kattoo, mutta ei se nyt mikään uskomaton ole, mutta siis tää sijainti missä se on, niin se on todellakin hieno. Ja noita maisemia mä jäin yhdessä kohtaa tyyliin yli tunniksi istuun yhdelle puiston penkille, josta näki noin maisemat, koska siis ne vaan oli. Sitten oli joku tämmönen auki, jossa oli paljon noita tuoleja ja siellä oli yksi Porschekin. Ja siis kattokaa näitä maisemia, mä en vaan ymmärrä. Ja sen linnan takana oli ihan normi tommonen kaupunki alkoi sitten. Ja tosiaan mä näitä maisemia kuvasin ihan liikaa ja mä haluan niitä laittaakin tähän, koska haluan, että ihmisillä on mahdollisuus nähdä tää, mitä meikä näki. Siis mä meinasin perua Slovakian reissun, koska mä ajattelin, että mä en jaksa mennä sinne. Mutta luojan kiitos en perunut näitä maisemia, ei korvaa mikään. Sillä mä en ole varma, tuunko mä välttämättä koskaan enää meneen Bratislavaan. Ehkä joskus. Mutta sieltä mä näin jo aika lailla suurimman osan, mitä siellä on nähtävää, niin silleen se on turha. Mutta tässä näitä maisemia pyörii. Kyllä mä varmaan ehkä jossain jääkiekon MM-kisoissa tuun ehkä käymään, jos Bratislavassa sellaiset on, niin voisin hyvin mennä, koska nyt kun mä näin minkälainen Bratislava on, niin kyllä tuo nyt yhden jääkiekkoreissuun viettäisi. Tai Slovan Bratislavan pelikin olisi ihan jees. Mutta siis toi silta, siitä mä tykkäsin. Kun huomaatte, niin mä kuvaan sitä aika paljon. Kaikista paras on, että tässä videolla tulee vielä näkeen, kun meikäläinen kävelee siellä sillalla. Sitten lähdettiin pois ja voin kertoa, että oli muuten ylös ja alas meno. Aika järkyttävän raskasta. Tuolla helteellä varsinkin asteita oli siis 30 koko päivänä ja askelia vaan tuli ja kilometrejä käveltyä tuli. Siis hieno kaupunki, ei voi niinku muuta sanoa. Siellä oli toi joku tommonen Mikaelin
porttityyli. Sitten tässä oli tämmönen, missä näkyy eri kaupunkeihin, missä suunnassa ja paljon. Niin, siellä oli Helsinki. Äsken sanoin tuosta Mikaelin portista, mikä tuossa taustalla näkyy. En tiedä, onko Mikaelin portti oikeesti. Älä ota faktana. Sitten tässä oli tämmöitä sateenvarjoja. Ihmeellinen. Ja nämä kadut oli tämmöitä mukavia. Tossa on muuten se Slovakian fanikauppa, kun kävelin uudelleen ohi. En tiedä, miten olin eksynyt uudelleen siihen. Ja tää oli joku kuuluisa nähtävyys. Tässä on joku toinen patsas. Mutta siis tämä oli kuuluisa nähtävyys, niin en tiedä, mutta oli kuulemma. Ja tää oli hieno tämmönen puisto, missä mä kävelin. Että... Sitten tässä oli näitä jokilaivoja. Vissiin on mahdollista mennä Bratislavasta Viiniin tuolla jokilaivalla, ehkä joskus. Joen vesi oli muuten sen väristä, että siinä mä en kyllä uis. Mutta kattokaa nyt, miten tuo näkyy toi linna. Siis toi linna on uskomattoman hienolla sijainnilla. Jaaha. Mä en kyllä tarkkaan nyt tiedä, mitä mä vielä tekisin. Mulla on tässä niinku junan lähtöön 3 tuntia. Mä en tiedä. Pitäisikö mun vaan kävellä sinne juna-asemalle? Ei mulla ole silleen niinku mitään muutakaan. Nyt mä oon nähnyt kaiken, mitä mä halusin nähdä. Onko liian raskas lähteä kävellen sinne? Toisaalta, jos mä 3 tunniksi jään tänne pörräämään, niin siinäkin mä kävelen ympäriinsä niin, että mä olisin jo päässyt sinne juna-asemalle asti. Siinä oli joku alle 3 kilsaa kuitenkin. Ehkä mä vaan teen sen, ei mun tarvi Viinissäkään enää kävellä. Kyllä mä siitä, mä teen näin. Eli sit lähdetään kävelemään kohti juna-asemaa. Ja nyt tulee se hetki, kun meikäläinen pääsi sinne meikäläisen lempisillalle kävelemään. Eli siellä oli tämmönen kävelykatu periaatteessa, meni siinä niinku alempana. Että se autotie meni siellä ylhäällä, et ei tossa edes nähnyt autoja. Että siinä vaan pääsi rauhassa kävelemään ja oli mukava kävellä ja katsella siinä maisemia. Tältä näytti tää. Tie menee siis ylhäällä. Sitten mä löysin ihan randomisti tämmöisen jäätävän kauppakeskuksen. Ja tämähän oli ihan uskomattoman hieno. Vessan pöntötkin veti itsestään. Ja siis kaikki oli kyllä niin priimasta. Joo. Ja siis meikäläinen hän käveli takaisin juna-asemalle, koska ajattelin, että siinä on aikaa, enkä mä halua nyt taksia tilata, niin käppäilin ja näki siinäkin jotain slummimaisemaa, mutta sitten päästiin takas Viiniin lähtevään junaan ja tuulimyllyjä riitti, pakko sanoa, että niitä tuli katteltua kyllä junan ikkunasta. Tuolla oli joku ilotulitus, ei näy, kun se oli tuo puiden takana, mä en ihan kerennyt, mutta joo. Sitten muuten mä menin tähän rantaan viettämään pikkasen iltaa ja sitä ranta oli niin uskomaton. Ja siis kattokaa, tähän tuli joutsenia. Niitä oli yhdessä kohtaa niinku 6 ja ne oli ihan sairaan kesyjä. Sitten siitä meni hetken päästä, sitä mä en kuvannut, mutta siitä meni ihan järkyttävän iso rotta tosta. Se oli kiva, että eka kuvaa joutsenia ja sitten kattokaa, tuon tämmönen hieno torni. Mä en tiedä mikä toi torni on ja isoja rakennuksia, hieno paikka, sielläkin pitäisi käydä joskus. Tossa taitaa olla 6 joutsenta, joo. Että, siis tää on ihan... En oo kyllä ennen kokenut tällaista, että 6 kesyä joutsenta tossa. Mä en tiedä ihmiset ruokkiiko ne niitä vai mitä, mutta kesyjä ne oli. Pääs näin lähellä ottaa selfieitä ja siis hieno oli. Ja muutenkin tää ilta, siinä joella oli paljon ihmisiä ja siinä oli hyvä tunnelma. Mutta sit mä lähdinkin syömään ja viininleikä ja viinilasillinen jälkkäriksi. Toivottavasti tää tuuli ei nyt ota tähän. Kävin tosiaan syömään viinileikkeä ja join viiniä. Join itävaltalaista viiniä. Eihän tää Viini oikeesti ole mikään niin viinikaupunki, mutta tiedätte Samuli Edelmanin ja Elastisen biisin, niin oli se pakko viiniä sitten juoda. Joo. Mä lähdin sitten iltakävelylle nyt ja sitten pitäisi pikkuhiljaa mennä hotelliin. Tänään oli Slovakiassa joku 30 astetta aivan koko ajan. Ja mulla on tullut askelia. En ole viimeisimmän hetken siis en ole tarkistanut paljon, mutta
20 kilsaa olin kävellyt. Ja askelia oli tullut varmaan joku 27 000. Ja mä tarkistan sen vielä myöhemmin tän iltakävelyn jälkeen, ei tää siis pitkä oo. Menen tohon Tonavan rantaa hetken aikaa, kun... Niin. Vaikka on täällä nyt aika pimeetä, niin en mä tiedä näeks mä täältä mitään, mutta... En näe nyt. Koska en mä tiedä. Uskoisin, että oon oikeassa suunnassa. Pitää ylittää autotie ja junaraide, että pääsen tohon. Et sit mä pääsen takakautta sinne Millennium Toweriin sisään. Kyllä mä nyt etuovesta mä olin jo käytännössä mun hotellihuoneen ovella juomassa viiniä, mutta no, en oo enää. Mä uskoisin, että siis ottakaan tää tuuli nyt mikki. No, se selviää kohta. Mutta niin, viini oli ihan hyvä. En mä nyt niin viinimiehiä, mutta tommonen laadukasta viiniä, pieni lasi, niin kyllähän se niinku uppoo. Ja ihan mukava niinku on. Sitten tosiaan se viininleikes, se oli ihan käsittämättömän hyvä. Mä en edes ajatellut, että täällä on jotain ravintoloita vielä auki, mistä saa tämmöstä kunnon settiä, mutta kyllä täällä vaan oli. Onneksi ei tarvinnut mennä KFC. Siellä mä oon vähän liiankin usein käynyt tällä reissulla, mutta harmittaa. Huomenna viimeinen kokonainen päivä täällä. Sitten lähtee aamulla lento Riikaan, ja Riikassa on niin pitkä vaihtoaika, että mennään Riikankin kaupungille hengailee. Mutta siis harmittaa. Jos nyt rehellisiä ollaan, niin mähän on kattonut uutta hotellivarausta Wieniin syksylle. Tähän samaan hotelliin, koska tämähän oli ihan käsittämätön. Et jos mä tulisin syksyllä tähän samaan hotelliin ja tosissaan, joo, katsotaan sitä sitten. Tästä tulee nyt aika pitkä setti, joten ehkä mä lopetan tämän. Aika paljon tässä nyt jutellut. Kohta on tässä Millennium Towerilla, niin mä menen sit muutenkin hotelliin sisään. Tää oli oikeesti lyhyt iltalenkki. Mä en vaan halunnut mennä nopeinta reittiä, niin tulin täältä takakautta. Onko se tossa? Noniin, tossahan se on. Joo, no mä menen sinne nyt sitten. Tosiaan täältähän tää näyttää. Siinä on se hotelli ja siinä on sitä kauppakeskusta ja kaikki mahdolliset. Huomaa kyllä, että tänään on kävelty hiessä. Hiertymiä on tullut. Mutta joo. Se on sitten seuraavaan klippiin, joka on hotellilta, selittelen vähän päivän menoja. No niin, saaks tähän valoa? No niin. Tänään oli pitkä päivä. Lähettiin joskus 9:30 tyyliin. Ennemmin, ei kun 9:30. Ja tällä hetkellä kello on 10:30. Oltiin 13 tuntia liikenteessä ja no, miten päivä meni? Käytiin Bratislavassa. Näin legendaarisen jäähallin. Ja mä en ois voinut kuvitella, että Bratislavan kaupunki on niin hieno, mitä se oli. Menkää sinne. Se ei ole suosittu turistikohde, mutta sen pitäisi olla. Tai eihän sieltä silleen paljon nähtävää, mutta niin kuin päivä tai 2 siellä menee tosi hetkessä. Suosittelen käymään. Ei meinasin perua sen, koska mä tykästyin tähän Wieniin ja olin, että mä en ehkä halua mennä sinne, mutta onneksi en perunut. Oli ihan uskomaton. Ja nyt mä tulin Wieniin takaisin ja täällä oli aika lailla kaikki paikat kiinni ja ajattelin, että ravintolatkin on, mutta Millennium Tower ja Millennium City, ne ei pettänyt. Täällä oli kaikki ravintolat auki sentäs. No mitään kauppoja ei ollut, mutta ravintolat oli, niin meikäläinen sai
viinin leikkeen ja ai että se oli hyvä. Tähän mä laitan kuvaa tai videoa, jos vaan saa. Niin joo, ja vaikka Itävallan juttu ei välttämättä ole se viini, vaikka Viinissä ollaankin Itävallan pääkaupungissa, niin viinijuoma ei ole ehkä se Itävallan juttu. Mutta niilläkin on omaa viiniä ja siitä oli pakko mennä juomaan, koska siis syyhän tähän löytyy vaan Samuli Edelmanin ja Elastisen. Tai Samuli Edelmanin biisistä, josta Elastinen on tehnyt Vain elämää -version, niin siitä löytyy vastaukset. Minkä takia minun piti saada juoda viiniä täällä Viinissä? Tietää. Mutta musta tuntuu, että tämä video on nyt semi-pitkä ollut silleen, että mä oon tainnut kertoa tässä aika lailla kaiken, mitä mä oon niin kuin tänään tehnyt. Joten ei mulla nyt paljon viitti tässä pidentää ja höpötellä. Aiemminkin tossa ton iltakävelyhöpöttelyn pidin. Mutta siis joo, suosittelen käymään Bratislavassa, suosittelen käymään täällä Viinissä ja tänne mä itekin tuun. En tiedä, meneekö sinne Bratislavaan välttämättä takas. Ehkä joskus, jos on MM-kisat, koska mä näin sieltä jo suurimman osan, niin mä en tiedä. Mutta siis en mä vois silti haukkua paikkaa, ihan uskomattoman hieno paikka oli. Ja junamatkat meni silleen hyvin ja sitten oli se Uberisäätö, mutta siitäkin mä taisin tällä videolla jo selitellä. Niin joo, reissu meni hyvin ja tää päivä oli kyllä tämän reissun paras päivä, sanoisin. Helposti. Prahassakin oli hienoa, mutta tää päivä, tää oli jotenkin action-päivä. Ja niin sen mä sanon tähän videoon vielä, paljon mä sain niitä askelia. Älä jaksa, alle 200 vajaa 30 000. Mä sain 29 881 askelta. Pitää lähteä ulos kävelemään, että menee 30 tonnia rikki. Ja 22 kilometriä. Ja Bratislavassa oli koko ajan yli 30 astetta. Ja Viinissä ne on ollut ilta, niin en tiedä paljon täällä on ollut, mutta täälläkin nyt yli 20 astetta. Että jos mä en ole laihtunut tämän reissun aikana yhtään tai ruskettunut, niin mä en ymmärrä. Mä oon tuolla 30 asteessa painanut sellaista settiä, että ei moni uskokkaan. Mulla on mennyt vesipulloihin rahaa niin kuin varmaan 30, ja ne ei ole kalliita. Siis mä oon juonut ihan käsittämättömiä vääriä vettä. Sen tästä täällä Itävallassa hanavesi toimii. Mutta niin. Joo. Tehdäänkö niin, että nähdään ensi videossa, joka tulee huomenna. Ja huomenna meillä on kokonainen päivä täällä Viinissä. Ja sen jälkeen on se surullisen kuuluisa lähtöpäivä. Mutta siihenkin päivään me saadaan kokonainen Riikan tutkiskelu. Että Riikaan mennään ja näin. Et ei sekä päivä tylsää ole. Mutta sitten on harmillisesti tämän videosarjan loppu. Ehkä joskus uutta. Mä meen toki vielä Viroon. Mä uskon, mä menen sinne perheen kanssa. Ja tää reissu on ollut tässä ennen, niin mä uskon, että mä en sieltä mitään tätä pitkiä videoita tee, mutta TikTokia ja Instagramiin on tulossa. Siis Instagram mulla on räjähtänyt. Siellä tulee sika hyvin näyttökertoja, mutta kukaan ei ole mua seuraa. No, pitää keksiä se joku tapa, miten ihmiset alkaa seuraa. Ja samoin, miten ihmiset alkaa katsoa näitä vlogeja enemmän, koska vaikka tää on itselle muistoksi, jos on se ihan kiva, että näitä katsoisi vaikka 1000 ja vaikka niin monet, että saisi rahaakin. Mutta joo, mietitään niitä sitten myöhemmin. Tehdään nyt alkuun tätä ja katsotaan mihin siivet kantaa. Hei hei. Nähdään huomenna. Silloin ollaan Viinissä. Niin kuin nytkin. Hei hei.